No niin, tervetuloa tänne Neuvottelija-kanavalle. Mulla on vieraana Sanna Rekola Sitrasta. Morjesta. Terve. Ja Topi Järvinen, onko se Rastor-instituutti? Kyllä, juuri näin. Hieno homma. Ja Sanna, sä siellä Sitrassa olet keskittynyt näihin trendeihin ja tulevaisuuden ennustamiseen. Ja nythän teiltä tuli megatrendit. Mikä nostaa trendin megatrendiluokkaa? No, megatrendit on nimensä mukaisesti tällaisia isoja, pitkään jatkuneita, tulevaisuuteen vaikuttavia kehityskulkuja, eli usein tällaisia ihan globaaleja ilmiöitä, jotka on jo pitkään edenneet, ja ne yleensä ei ole mitään kauhean uutta ja yllättävää sinänsä, mutta verrattuna trendeihin, niin trendit voi olla sitten taas tämmöisiä ehkä paikallisempia ja vähän nopeammin ehkä muuttuviakin kehityskulkuja. Toki välillä voidaan sitten puhua, että tai arvioida sitä, että missä se raja kulkee niin sanotusti, mutta megatrendit on tosiaan nimensä mukaisesti tällaista megaluokkaa, eli isoja, ja ne usein sisältää myöskin useita trendejä tavallaan, tai niihin kytkeytyy siihen megatrendiin. Ja Sitra tosiaan julkaisi tammikuussa 2023 megatrendiraportin, ja siinä nyt on sitten tällaisia yksi tulkinta siitä, että mitä ne meidän ajassa vaikuttavat megatrendit voisi olla. Joo, mahtavaa. Ja Topi, sä oot Rastorilla kasvu- ja kehitysjohtaja, niin tämä on muuten siis tehty kaupallisessa yhteistyössä Rastorin kanssa, niin vaatiiko kasvu johonkin jotain trendiä? Niin kuin, onko se luonnollinen pari? No, onhan tietysti luonnollinen pari, mutta tietysti mä itse ajattelin, kun mä mietin niin kuin trendejä ja megatrendejä niin kuin tuotekehityksen ja liiketoiminnan kehityksen ja johtamisen näkökulmasta, niin nehän ei ole mitään reseptejä. Että ne ei kerro, että mitä pitäisi nyt tehdä tai että mikä juuri ensi vuonna tai tänään tai edes 3 vuoden päästä, vaan nehän antaa just näitä, mistä Sannakin puhui, että ne antaa niitä niin kuin pitkän aikavälin sellaisia, niin kuin, että mihin suuntaan me ollaan menossa ja mitä pitäisi huomioida, mutta sitten se, että mistä se kasvu haetaan, se on aina sitten niin kuin, ihan asia erikseen, että joskus tietysti kyllähän niin kuin yritykset vaikka menestyy sellaisellakin alueella, jotka eivät niin kuin ole millään tavalla mainittu missään niin kuin trendiraportissa, ja sekin on niin kuin, että sitäkin on paljon, mutta tämähän antaa tietysti niin kuin semmoisen yhden pohjan, yhden niin kuin pisteen sitä, mitä kannattaa katsoa, että jos mä oon mukana vaikka jossain niin kuin vihreässä siirtymässä tai niin kuin tässä luonnon kantokykyyn liittyvissä asioissa, niin kenties mulla on joku semmoinen aalto, jota mä voin hyödyntää, mutta se, että mitä se käytännössä on, niin sitten se on niin kuin jokaisen yrityksen tai yksilönkin niin kuin sitten löydettävä se, että miten se käytännössä sitten toteutuu. Joo, ja siis viimeinen sammuttaa valoinen tai negatiivinen hiipuminenkin on trendi. Eli mä muistan, että mä olin Jenkeissä, kävin nuorena miehenä, tein NBA:n tuolla New Orleansissa, niin siellä meitä pistettiin lukemaan tämmöinen Hamis McRae, niin sen ajan klassikko World in 2020, niin siellä oli kaikki ihan pähkinöissä, että niinkin radikaali ehdokus, että Kiinan kansantalous menee niin kuin Jenkkien yli 2020 ja ei nyt ihan toteutunut, ja siinä oli sitten niin kuin trendeinä, että ihan niin kuin populaatio kasvaa, nuppiluku on niin huomattavasti suurempi Kiinassa kuin Jenkeissä, mutta sitten se BKT-kasvu on iso ja se tuntui niin kuin todella huikealta visiolta ja tavallaan tämmöinen demographics destiny-tyyppinen homma. Eikä niin Sitran rapparissa siis olin yllättynyt, että tämä demographics destiny ei ollutkaan siellä tällä kertaa. Eli tavallaan tämmöinen urbanisaatio, populaation kasvu, väestön siirtymät, siellä ei ollut ainakaan kohdettu tähän trendiin. Joo, se jätettiin nyt tässä 23 päivityksessä vähän sivumalle se tematiikka, että vuoden 2020 megatrendiraportissa se on yksi 5 meidän näistä isoista megatrendeistä, mikä me silloin haluttiin nostaa kärkeen. Mutta että eihän se minnekään ole kadonnut tavallaan se väestön moninaistuminen ja väestön kasvu ja tämän tyyppiset kysymykset. Kyllä ne edelleen toki etenee, mutta ehkä tässäkin sitten voi olla nyt tässä hetkessä kiinnostavaa ajatella, että nythän itse asiassa ehkä väestökehitys lähtee laskuun jossakin vaiheessa. Olemmeko siihen valmiita? Näin on, nimenomaan täällä Suomessa. Sitten ehkä näitä käsitteitä voisi käydä läpi, millä niitä haistellaan, että tavallaan heikot ja vahvat signaalit, että tavallaan mitäs ne on? No, heikot signaalit on hyvinkin tällaisia
eräänlaisia niin kuin ensioireita, muutoksen merkkejä jostakin mahdollisesti nousevasta ilmiöstä tai asiasta. Ne voi olla hyvin tällaisia niin kuin yksittäisiä tapahtumia, jotka vaikuttavat meistä tässä hetkessä jotenkin aivan pöhköiltä tai hassuilta, hullunkurisilta, vähän epäuskottavilta, mutta ne saattaa olla sitten kuitenkin sellaisia asioita, jotka yleistyessään voi ruveta määrittämään kehityksen suuntaa laajemmin. Monet heikot signaalit on toki sellaisia, että ne eivät sitten tavallaan lähde siitä kehittymään ja kuolevat pois, mutta sitten taas tämmöiset vahvemmat kehityskulut, puhutaan trendeistä, niin ne tosiaan on sitten näitä kehityskulkuja, joita me voidaan havaita ympärillämme, joista meillä on tavallaan niin kuin jotakin evidenssiä myöskin saatavilla. Joo, ja siis tämmöinen jenkki, mä en oikein tykkää siitä Malcolm Gladwellille, sellainen tämmöinen tipping point, leimahduspiste, niin eikö sitten, no se oli niin konseptin ihan kiva, että jossain vaiheessa tavallaan joku ilmiö vaan niin kuin leimahtaa. Niin eikö se silloin tavallaan ollaan siirrytty jo niin kuin kyllä, heikosta signaalista jo niin kuin oikeaan actioniin. Ja niitä voi varmaan sitten niin kuin jotenkin veikkailla, eli tavallaan, että jos tämä niin kuin jatkaa suuntaan, niin sitten se lyö läpi joku trendi, vaikka kasvissyönti tai tähän muuta. Niinpä. Monet näistä nykyaikana itsestään selvinä pitämistä me asioista ovat olleet heikkoja signaaleja joskus aikaisemmin. Että. Tavallaan järeistä trendeistä. Luonnon kantokyky murenee. Vähän epliisu, mutta klassikko. Hyvinvoinnin haasteet kasvavat. Demokratian kamppailu kovenee. Kilpailu digivallasta kiihtyy ja talouden perusta rakoilee. Niin mulle niin kolahtaa ehkä tämä demokratian kamppailu kovenee, koska nyt on taas jälleen kerran tosi kova vaalivuosi, niin tavallaan, ja tämä tämmöinen, ollaan siirrytty tänne länsimäiseen arvoyhteyteen niin monin sitein, niin tavallaan se jotenkin kolahtaa mulle, että onko teille joku noista niin kuin mielenkiintoisia? No, tosi hyvä kysymys. Ehkä se luonnon kantokyvyn mureneminen on itselle se kaikkein semmoinen niin kuin merkittävin siinä mielessä, että se on ehkä näistä megatrendeistäkin sillä tavalla keskeinen, että se vaikuttaa hyvin voimakkaasti myöskin niihin muihin megatrendeihin. Me ollaan Sitran raportissa haluttu myöskin kuvata näitä sillä tavalla toisiinsa linkittyvinä näitä megatrendejä, eli ne ei ole toisistaan irrallisia, vaan me ollaan kuvattu se luonnon kantokyvyn mureneminen siellä keskiössä, koska se vaikuttaa myöskin siihen, mitä demokratialle tapahtuu, vaikuttaa geopoliittisiin jännitteisiin taustalla, vaikuttaa meidän ymmärrykseen hyvinvoinnista, digitalisaatiosta ja niin edelleen. Tavallaan se on semmoinen keskeinen, mutta kuten ehkä tässä jo vähän pohjustiin, niin kyllä sitten myös ajattelen, että just näitä muutoksia on tosi hyvä katsoa tämmöisenä kokonaiskuvana myöskin, ja se on ehkä se, mikä on itselle tärkeää. Joo, upotetaan tähän tätä videoversioon tämä pyörylä, jossa siis tosiaan täällä on kantakuvaa keskellä, ja sitten täällä on tämmöisiä tekstejä, jotka kuvaa näiden välisiä yhteyksiä. Topi, miten tätä, katsotko sä niinku ihmisten kannalta tätä niinku kehkoa eniten? No oikeastaan se mistä mä niinku tykkään tuossa Sitran lähestymistavassa on se, että toki tuodaan ne megatrendit ja niihin liittyvät haasteet myöskin, mutta ne on myöskin samaan aikaan mahdollisuuksia. Sitten taas, että jos mä katson taas niin kun sen kasvun näkökulmasta tai uuden kehittämisen näkökulmasta, niin kaikkiin näihin löytyy toki ne haasteet, mistä me niin kun enimmäkseen ehkä niin kun mediassa puhutaan. Mutta sitten samaan aikaan, että jos me puhutaan vaikka se luonnon kantokyvyn heikkenemisestä, niin sinne löytyy niin kun paljon sellaisia, ihan kun se ajatellaan niin meillä vaikka kansantalouden näkökulmasta, asioita, jossa me voitaisiin olla niin kuin huomattavasti niin kuin korkeammalla aktiviteettitasolla, jotta me myöskin niin kuin sitten taas, jos puhutaan nyt, mennään vaikka siihen, niin kuin sen viimeiseen, eli se talouden kantokyvy, niin kuin, tai mikä se oli nimeltään, talouden perusta rakoilee, niin täällä on niin kuin paljon sellaisia asioita, joista niin kuin meidän täytyisi niin kuin nyt miettiä, että miten me niin kuin nähdään ne mahdollisuuksina, ja se mun mielestä tuolla niin kuin Sitran raportissa tosiaan on niin kuin hienosti tuotu se näkökulma myöskin, eikä pelkästään niin kuin sitä uhkakuvaa, jota me ehkä niin kuin kuullaan niin kuin päivittäin ehkä pikkasen liian paljon. Joo, ja siis mulla on ehkä itsellä tapahtunut muutaman vuoden aikana semmoinen, mä oon kokenut tämän tyyppiset sloganit vähän niin kuin agenda-journalismina, mutta nyt sitten kun tavallaan niihin tulee niitä liiketoimintamahdollisuuksia, niin jotenkin taloudellisin silmin suhtautuu suopeammin niihin.
että ne on niin kuin kuitenkin mahdollisuuksia. No just näin, ja silloin jos me ajatellaan niin kuin jos siellä on tämä kilpailu digivallasta kiihtyy esimerkiksi, niin meillähän on tietysti niin kuin paljon uhkakuvia siitä, että miten niin kuin Suomi jää kakkoseksi täällä niin kuin monessa asiassa, ja varmaankin jos ajatellaan vaikka tekoälyä, niin siellä on paljon asioita, joissa niin kuin me ei vaan pystytä kilpailemaan niin kuin tietyissä asioissa, mutta sitten meidän pitäisi niin kuin löytää myöskin se, niin kuin mikä se on se meidän kulma, missä me voidaan olla maailman parhaita, tai missä me voidaan oikeasti niin kuin hyödyntää sitä kehitystä, mitä muualla on tehty. Ja tätä kautta me ehkä voidaan sitten löytää sitten niitä ratkaisuja, niin kuin, ei pelkästään Suomeen, mutta myöskin niin kuin ihan niin kuin taloudellisesti, vaikka viennin näkökulmasta ja uudenlaisia niin kuin mahdollisuuksia niin kuin meidän kaikkien kannalta. Tosi ilo kuulla, että juuri ajattelet näin, että ne mahdollisuudet on siellä tärkeitä, koska niin mäkin ajattelen, että vaikka meillä on näitä uhkakuvia ja haasteita, jotka meidän tavallaan syytä tunnustaa niiden olemassaolo, niin totta kai myös megatrendit, vaikka ne onkin näitä isoja kehityskulkuja, niin ne on sellaisia, joiden suuntaan me voidaan vaikuttaa. Ja megatrendit on ennen kaikkea tämmöinen niin kuin ajattelun työväline siitä, että no millaisen muutosten keskellä me tällä hetkellä ollaan, mitä tässä meidän maailmassa tapahtuu. Ne auttaa meitä varautumaan näihin muutoksiin, mutta sitten myöskin vaikuttamaan niihin. Ja mä näen juuri, niin kuin tässä kuvasit, että jos me tartutaan niihin mahdollisuuksiin, niin ne on meille myöskin keino vaikuttaa siihen, että ne haasteet ja ongelmat eivät eskaloidu, vaan me pystytään yhdessä ratkaisemaan niitä ongelmia. Joo, ja tavallaan tämä on tämmöistä vähän voileipäpöytäajattelua, että siis varmaan niin kuin sekä yritykset että yksilöt voi poimia näitä trendejä ja vähän niin kuin mikä niille on relevanttia, mutta pitäisikö siis joka yrityksellä tai yksilöllä olla vähän niin kuin joku näkemys näistä trendistä, onko se niin kuin hyödyllistä niin kuin olla koko ajan joku käsitys, mihin maailma menee? No tämä on vähän niin kuin ehkä palaa just tähän, mitä keskustelua käytiin, että ilman muuta on hyvä olla tietoinen sekä niin kuin yrityksinä, organisaationa että yksilöinä, mutta että ehkä niin kuin se, mitä tässä nyt itse niin kuin vuosien varrella nähnyt, että niin kuin huonommillaan se on sitä, että niin kuin vähän niin kuin viihdytään sen, että käydäänpäs katsomassa, että mitä ne Sitra sanoo nyt niin kuin tästä megatrendeistä, ja olipas mielenkiintoista, ja sitten palataan arkeen. Eli ne ei vaikuta mihinkään, ja silloin varmaan ehkä kannattaa mieluummin avata Netflix ja katsoa sieltä sitten viihdyttävää sarjaa, kun että pelkästään niin kuin tuhlaa aikansa siihen, jos ei se niin kuin aiheuta mitään niin kuin liikehdintää tuolla niin kuin ajattelussa ja sitten niin kuin nimenomaan siellä käytännössä. Et miten, jos me nähdään, että täällä on tällaisia niin kuin megatrendejä liikenteessä, niin tehän ei tarkoita sitä, että nyt kun Sitra on niin kuin ne laittanut tuonne raporttiin, niin se ei tarkoita, että ne tulee tapahtumaan, vaan ne on niin kuin erilaisia skenaarioita siitä, jota meidän täytyisi ottaa huomioon. No joo, siis luonnon kantokyky kyllä, niin kuin me tiedetään, että siinä on niin kuin vankka tieteellinen pohja, että miksi me niin kuin, miksi tämä megatrendi on niin kuin aika vääjäämätön. Mutta että samaan aikaan, että se voi olla, jos se jää vaan siihen, että se on niin kuin mielenkiintoinen juttu, jota me niin kuin seurataan ja ollaan vähän ulkokehällä, niin sit se on hyödyntöntä. Että oikeasti niin kuin kaikkien yritysten ja meidän kaikkien ihmistenkin pitäisi niin kuin miettiä, että miten mun arki on huomenna erilaista, tai mitä me tehdään kenties tämän suhteen, miten me hyödynnetään tätä ja miten me tarjotaan ratkaisuja tähän haasteeseen, minkä toi kenties tuo. Joo, käytit sanaa skenaario. Mun mielestä nämä on kuitenkin enemmän muutosvoimia, jotka vie kohti eri skenaarioita, ja skenaarioita voi olla useita, niin voisi itse asiassa tätä pohtia, koska mä itse tykkään tuohon omaan yhteen kirjaani neuvotteluvalta haastattelin Siilasmaata, niin hän popularisoi tietyllä tavalla nämä paranoidit, optimistit, skenaariot, niin jotenkin tykkään siis sitä maalailla niin kuin aika eksaktia tulevaisuuden kuvaa, josta sitten yksi on toivottu ja muut on ehkä karikkoja, joita pitää välttää, niin onko toi tavallaan skenaariajattelu hedelmällistä ja tavallaan onko se toimia vähän niin kuin magneettina, että ne nimenomaan ne optimiset skenaariot? Kyllä, ehdottomasti tietysti. Mä ehkä jatkaisin juuri siitä, mitä kanssa keskustelin, niin tässä totesi, että jokaisen on hyvä tavallaan niin kuin pohtia näitä muutoksia, että mitä ne meille tarkoittavat, miten me niitä hyödynnämme. Eli maailma on täynnä trendiraportteja ja eihän ne, että listataan jotakin muutosilmiöitä, niin ei se vielä meitä vie mihinkään suuntaan, vaan meidän pitää itse ottaa koppia siitä. Ja tällaiset skenaariot esimerkiksi on hirveän hyvä apuväline meille sen hahmottamiseen, että mihin nämä eri muutosvoimat voi minkälaisiin tulevaisuuksiin ne meitä voi viedä. Ja skenaarioidenkin kohdalla on tosi tärkeää ehkä se, että me ei niin kuin jäädä jumiin siihen, että onko tämä skenaario jotenkin
niin kuin uskottava tai todennäköinen, vaan enemmänkin pohditaan sitä, että mikä siinä on ehkä kiinnostavaa, toivottavaa, mikä siinä on ehkä sellaista, mitä kohti me ei haluta mennä, miten me voitaisiin toimia tässä päivässä, jotta me päästäisiin kohti jotakin sellaista parempaa tulevaisuutta. Että jollain tavalla kaikki tällaiset ennakoinnin ja tulevaisuusajattelun apuvälineet itse asiassa, ne toivottavasti auttaa meitä pohtimaan, asemoimaan itseämme suhteessa näihin muutoksiin ja pohtimaan niitä toivottavia parempia tulevaisuuksia, joita sitten voidaan omalla toiminnalla tehdä todeksi, että eihän sitä tulevaisuutta vielä ole, vaan se tehdään, että sitten muistaisimme tämän. Sitten tämmöinen ehkä välineellinen ajattelu, että monellahan on sitten tämä tekoälyn, tai tavallaan digitalisaatiohan on varmaan ollut nyt siitä asti, kun ATK keksittiin, niin ollut jonkinlainen niin kuin muutosvoima. Mutta tavallaan nyt sen niin kuin moderni trendi muunnos on tämä tekoälyn muuttama maailma. Ja tavallaan itsekin nykyään huvikseen ajan niin kuin kaiken maailman kaaviokuvia sen ChatGPT:n kuva analysaattorin läpi ja pyydän sitä tiivistämään ne niin kuin omaperäisellä tavalla ja toimenpide suosituksiksi. Onko tämä nyt sitten tätä mullistamassa tämän analyysin, kun tavallaan se tekoäly pystyy niin ihmistä paremmin katsoa mun mielestä aika luovasti näitä mahdollisimia trendiyhdistelmiä. Niin mä tiedän, miten te käytettekö te niin kuin tekoälyä nyt niin kuin näiden tietojen analysoitiin nyt jollain tavalla uudella tavalla? No ei olla käytetty sillä tavalla ehkä, että toki se on apuväline siinä rinnalla, mutta sitten kuitenkin tiedostamme hyvin myöskin sen, tai ehkä on ylipäänsä tärkeä tiedostaa, että tekoälyyn liittyy myöskin paljon riskejä, ja se ei välttämättä ehkä, että siellä on tiettyjä vinoomia siinä datassa, joita se saattaa toisin tai niin edelleen, eli sitten taas kyllä se ihmisen oma kriittinen arvio sitten sen datan lopulliseen käsittelyyn on myöskin tarpeellista, ettei me ehkä esimerkiksi meidän ennakointityössä sillä tavalla olla tekoälyä hyödynnetty tai rullattu ja mankeloitu jotakin tuotoksia suoraan sitä käyttäen, mutta että voisi joskus summata jotain sellaista tietoa vaikkapa jostain tietystä datasta, mitä vaan. Joo, koska siis tietyllä tavalla yksi teema, mikä ajateltiin, että käsitellään tämä monimuotoisuus, niin tavallaan senhän sä saat niin kuin tuomalla erilaisia ihmisiä työyhteisöjä ja tavallaan sitä poikkitieteellisyyttä tai eri näkökulmia tai maailmankatsomuskulmia tuot siihen työyhteisöön, mutta sitten sillä tekoälyllä on niin kuin kauhean kiva simuloida tämmöisiä, että sanot vaan, että olet tämmöinen ESG-asiantuntija ja analysoi raporttini siltä pohjalta. Niin se on tavallaan tietynlainen vähän niin kuin monimuotoisuuden lähde, mun mielestä tekoäly. No on joo, ja sitten, että jos mä katson niin kuin omaa, mä oon niin vähän niin kuin potkinut niin kuin tekoälyä tuosta niin kuin jostain vuodesta 1996 asti niin kuin sen eri vaiheita, ja niin kuin, jos katson niin kuin viimeisen vuoden aikana niin kuin meille kaikille tietysti se on niin kuin ihan uudella tavalla, niin kuin se meidän arki on muotoutunut sen myötä, että miten minkälaisia mahdollisuuksia niin kuin, nimenomaan niin kuin generatiivinen tekoäly antaa, ja niin kuin mä oon joskus sanonut, että mä itse asiassa niin kuin juttelen tekoälyn kanssa päivittäin enemmän kuin kenenkään yksittäisen niin kuin työkaverin kanssa. Mä juttelin kyllä työkavereidenkin kanssa, mutta siitä huolimatta. Ja sitten mä itse asiassa käytän tosi paljon niin kuin se missä mulle ja siitä on eniten hyötyä, on nimenomaan niin kuin data-analyysi, mutta ei itse asiassa tuossa mielessä, vaan siinä, että mä oon niin kuin tässä vuosien varrella niin kuin paljon tehnyt ohjelmointia. Ja sitten niin kuin ohjelmoinnissa on niin kuin se haaste, että jos mä en tee sitä vaikka vuoteen, niin sitten mulla aina unohtuu ne yksityiskohdat. Mutta nyt sitten itse asiassa mä oon pystynyt tätä mun ikään kuin sitä yleisosaamista hyödyntämään, vaikka nyt sitten Python ohjelmoinnissa, että mä pystyn hänen kanssaan, se on vähän niin kuin mulle sellainen kanssaohjelmoija siinä. Ja silloin mä teen sitä niin kuin nimenomaan data-analyysiä niin, että mä rakennan sitten niitä skriptejä ja ohjelmistoja, joilla mä analysoin niitä, en niin, että mä pyydän niin kuin ChatGPT:n analysoimaan, vaan sitten mä rakennan sitten sellaisia niin kuin työkaluja itselleni, millä mä voin vaikka niin kuin liiketoiminnan eri mittareita laskea ja niin kuin tämän tyyppistä. Ja tämä on oikeastaan sitten, että se on semmoinen väsymätön kumppani siellä arjessa, ja se antaa mulle sitten sen
niin kuin sellaisen avun, joka on myöskin sitä ikään kuin vähän niin kuin diversiteettiä niin kuin siihen muun tekemiseen. Mä pystyn hyödyntämään ihan uudella tavalla niin kuin sitä omaa osaamista, joka muuten jäisi hyödyntämättä. Ei tarvitse edes menetelmiä. Me ollaan kyllä ihan samiksia, että tämäkin ajan huvikseen pari paittain ohjelmaa, vaikka en ole 30 vuotta jo voinut. Niin tätä, ihan vaan sillä, että sillä Visual Code Studiolla, sillä tulee syntaksi, tai niin kuin debukkaari sanoo, että on virhe, niin mä en edes vaivaudu debukkaan sitä, että mä sanon sen virheen sillä GPT, että tämmöinen virhe tuli korjaa. Just näin, just näin. Ja silloin oikeastaan, niin kuin jos me katsotaan sitä, että mikä ehkä niin kuin tässä, vaikka niin kuin, no, megatrendeissä ei sinänsä näkynyt vielä tällä kertaa se niinkään paljon, mutta ehkä tämä tämmöinen, niin kuin jos ajatellaan sitä diversiteettiä ylipäänsä, että jos katsotaan niin kuin kehitystoimintaa tai innovaatiotoimintaa niin kuin historiallisesti, niin sehän, että sehän ei ole ollut tällaista niin kuin yksittäisten supersankarikeksijöiden, vaikka me aina nähdään niin kuin mediassa, että Steve Jobs ja Edison ja muut, jotka on niin kuin ikään kuin keksinyt, mutta niiden ympärillä on kuitenkin ollut paljon ihmisiä ja myöskin, että ne ovat perustaneet oman niin kuin, sen innovaationsa joidenkin toisten innovaatioiden pohjalle. Ja silloin tämä oikeastaan niin kuin, se, että on hirveän tärkeää, että meillä on sitä diversiteettiä sekä niitä ihmisiä siellä organisaatiossa, että sitten, että meille tulee, niin kuin, tämä on niin kuin hyvä tapa, esimerkiksi vaikka mä tiedän, että jossakin niin kuin Jenkki tämmöisessä MBA-ohjelmissa, niin siellä on vaan niin kuin sanottu, että tässä on teidän niin kuin asiakas, jutelkaa ton asiakkaan kanssa ja rakentakaa business sen pohjalta, että päästään niin kuin oikeastaan niin kuin paljon pidemmälle siinä, kun voidaan, niin kuin sä puhuit siitä, että voidaan käyttää sitä tekoälyä vähän niin kuin sen asiakkaan verrokkina, että se antaa niin kuin sen näkökulman, mitä se asiakas voisi antaa. Ja sitten päästään niin kuin ikään kuin sinne testaamisessa jo työpöydällä paljon pidemmälle kuin aikaisemmin. Mites sanoa, siis mulla oli vähän randomisti toi Sofi Oksanen vieraana, niin hän sanoi siihen alkuun, että kun hän analysoi tuota Venäjän käytöstä, että hän aina kiinnittää huomiota niin kuin kielen käyttöön ja sen rakenteisiin, niin tavallaan onko niin kuin yhteiskuntatieteilijänä tavallaan näitä yhteiskunnan piilokerroksia vähän niin kuin kaivaa ehkä sillä kieli- tai käsiteanalyysillä tai tavallaan mistä puhutaan ja miten puhutaan, niin näkeekö se, onko se niin kuin työkalu? Joo, ehdottomasti se on kiinnostava tämmöinen niin kuin yksi asia myöskin, mihin me niin kuin ennakoinnissa kiinnitetään huomiota, että miten ja millaisilla käsitteillä tulevaisuudesta puhutaan ja mitkä ehkä ne käsitteet usein paljastaa myöskin sellaisia tietynlaisia oletuksia, joita me tehdään vähän niin kuin automaattisesti tai tiedostamattammekin siitä, että millainen tulevaisuus voisi olla. Ja on tosi hyvä myöskin kriittisesti tarkastella sitä, miten tulevaisuutta kuvataan tai miten ylipäänsä puhutaan näistä ilmiöistä ja asioista. Ei sillä, että se antaisi mitään taikakeinoja, mutta ehkä se auttaa meitä niin kuin purkamaan myöskin sellaisia tosiaan niin kuin myöskin tulevaisuuteen liittyvää valta-asetelmia ja haastaa ehkä pohtimaan sitä, että no mistä nämä meidän niin kuin ajatukset ovat oikeastaan tulleet tai kuka niitä on esittänyt. Liittyykö toi, sulla oli tämmöinen Sivistys Plus-projekti, onko se niin vähän sitä, vai jotain ihan muuta, mä en Joo, no, tämä liittyy ehkä sellaiseen niin kuin pohdintaan, jota me ollaan just nyt parhaillaan aika paljon käyty tämmöisen tulevaisuusvaltakäsitteen ympärillä. Eli tavallaan sitä, että minkälaisia käsityksiä, kuvauksia tulevaisuudesta meillä tässä yhteiskunnassa on ja kuka niitä pääsee sanomaan, ketä kuunnellaan, kuka jää tästä keskustelusta syrjään, kenen äänet eivät kuulu ja just tämä moninaisuusnäkökulma myöskin tässä, että sitten aika helposti tulevaisuuskeskustelu, jos se jää asiantuntijoiden puheeksi, niin se on hyvin tietynlaista. Jos taas me avataan sitä keskustelua laajemmalle, niin no, paitsi että käsitteet laajenevat, niin myöskin ne käsitykset siitä tulevaisuudesta voi laajentua. Joo, mä itse moukkaan aika paljon semmoista konseptista kuin Overtonin ikkuna, mikä on yhteiskunnan niin kuin sallittujen keskusteluaiheiden joukko. Ja sitten jos se on kapeaa, niin se yhteiskunta on hyvin konformistinen ja tavallaan sitten siellä ikkunan ulkopuolella puhumista paheksutaan ja saatetaan jopa kansaloida tai syrjää ja semmoisia ihmisiä. Mutta sitten se taas on hyödyllistä, että se olisi aika leveä se puhumisen ikkuna, että koska sitten maailma voi olla yllättävää, että joku päivä Venäjä hyökkää Ukrainaan, vaikka et ehkä halunnut puhua siitä tätä vastaavaa. Just näin.
Joo, toi, tota, ehkä sitten voisi miettiä, että niin kuin, mitäs sitten ihmiset voisi niin kuin, tehdä työelämässä tämän suhteen. Että, no varmaan se tekoälykäyttöä ja sitten vähän niin kuin, jotenkin avarammin ajattelee, mutta niin kuin, mitä tavallaan sitä, tästä niin kuin, voisi työpaikalle itse ottaa käyttöön. No kyllä mä niin kuin näkisin, että jos me ajatellaan niin kuin, laajasti tätä, että niin kuin, tämä monimuotoisuus, että kyllähän se on niin kuin, äärimmäisen tärkeä meille niin kuin monestakin näkökulmasta. Yksi on tietysti tämä, niin kuin ihan tämä kasvun näkökulma, että ylipäänsä tästä on niin kuin paljon niin kuin tutkimustietoa jo olemassa, että organisaatiot, joissa tota, jossa monimuotoisuus on kunnossa ja on erilaisia ajatuksia, niin ne on niin kuin taloudellisesti paljon niin kuin paremmin menestyneitä yrityksiä. Ja tota, mutta myöskin sitten se, että jos me puhutaan Suomessa vaikka tästä osaajapulasta, niin samaan aikaan meillä on täällä Suomessa paljon ihmisiä, joilla on korkea koulutus, jotka ei pääse töihin. Ja niin kuin, tämä itse asiassa niin viimeisen ehkä puolentoista vuoden aikana, kahden vuoden aikana tässä on tapahtunut hirveän iso muutos, mutta että jos katsotaan ihan niin kuin vaikka 2020 vielä niin kuin tutkimuksissa, niin tota, että aika iso osa niin kuin näistä meidän niin kuin, yrityksistä ja organisaatioista Suomessa sanoi, että tota, ne ei edes niin kuin pohtinut sitä, niillä on samaan aikaan niin kuin se osaajapula, mutta ne ei edes niin kuin pohtinut sitä, että kuinka tota, he voisivat niin kuin paikata sitä osaajapulaa sieltä, ja niin kuin, vaikka näistä niin kuin maahanmuuttajista. Ja koska tässä on niin kuin kaksi asiaa, osaajapulan paikkaaminen ja sen monimuotoisuuden lisääminen, joka tuottaa sitä, niin kuin, niitä kasvunaiheita. Niin tämä on niin kuin paljon sellaista, mitä meidän oikeasti pitäisi tota, ihan täällä niin kuin Suomessa niin kuin oppia tekemään toisin ja tota, ajatella sitä asiaa vähän niin kuin uudesta näkökulmasta, eikä pelkästään siitä, että tota, maailma on hankalaa, kun sinne kahvihuoneeseen tulee ihminen, joka ei osaa suomea. Mm. Joo, toi tavallaan työpaikan kulttuuri ja kielikin siis on hirmu tärkeä. Mäkin olen ollut maahanmuuttajana Englannissa, jossa se on erittäin helppoa puhua suomalaista hyvää broken englishia, niin se ei tavallaan ikinä ollut minkäänlainen niin kuin rajoittava tekijä mulle, mutta se on sitten eri asia täällä Suomessa. Toi on muuten siis käyttöliittymänä, tekoälyhän on mahtava, että mä usein siis vaikka, kun mä luon tämän neuvottelijakanavan yhteydessä paljon somesisältöä, niin mä usein konseptoin englanniksi ja sitten mä sanon, että tiivistä tämän viiteen pointtiin suomeksi. Niin se voisi olla tämmöinen niin kuin monen työyhteisössä sitten, vaikka ei suomea puhuvallekin. Joo. Ihan totta. Ja siis ehkä tuohon vielä vähän, niin kuin, jos palaa tuohon äskeiseen keskusteluun siitä, että tämän kielen merkityksestä, niin tota, se niin kuin mun yksi niin kuin isoista tällaisista niin kuin havainnoista ja opeista niin kuin generatiivisen tekoälyn suhteen on ollut se, että itse asiassa se kaikkein tärkein juttu siellä on se kieli. Ei se, että mä saan ohjelmoida, ei se, että mä ymmärrän, että miten tietokoneet toimii, vaan se, että mä osaan niin kuin kirjoittaa sekä järkevää englanninkielistä tekstiä, että järkevää suomenkielistä tekstiä. Ja se, että mitä paremmin mä teen sen työn, niin sen parempia vastauksia myöskin se tekoäly antaa. Ja sitten jos me palataan tähän, että missä merkityksessä vaikka kieliopinnot on tai äidinkielen opinnot, niin itse asiassa tätä kautta niin kun meidän pitäisi ajatella ihan uudella tavalla, kun me ollaan Suomessa puhuttu pitkään, että kaikista pitäisi olla koodausopintoja ja matematiikkaa, josta niin kun, mä oikeasti niin kun rakastan näitä molempia, mutta samaan aikaan mun ei tarvitse niin kun osata differentiaalia ja laskentaa, jotta mä pystyn käyttämään nykyaikaista niin kun, tämmöistä niin kun, vaikka ChatGPT-tyyppistä tekoälyä hyvinkin tehokkaasti hyväksi siellä arjessa. Kyllä, just näin. Ja tavallaan ehkä tästä vielä jatkan sitä, että tosiaan aika usein meillä ehkä just vaikka tekoälyn tai ylipäänsä tämmöisen teknologiakehityksen yhteydessä puhutaan siitä niin kuin teknologisesta osaamisesta ja miten meidän pitäisi sitä harjoittaa ja osata paremmin. Mutta et ehkä tässä ajassa korostuu myöskin tämmöinen niin kuin digitaalisen sivistyksen ajatus, se, että me tavallaan ymmärretään, mihin niitä erilaisia työkaluja voidaan käyttää, miten niitä käytetään viisaasti ja eettisesti, ja tavallaan hahmotetaan myöskin sitä isompaa kuvaa siellä taustalla, eikä välttämättä mennä vaan siihen niin kuin se käytettävyys edellä ja käyttö edellä, vaan myöskin tämmöinen niin kuin laajempi. Joo, sehän oli peräti megatrendi, tämä kilpailu digivallasta kiihtyy, jonka voi ymmärtää osittain niin kuin alusta kritiikkinä ja muuta, mutta siis tätä mua kiehtoo siis toi käyttöliittymien, tässä Topi vähän tuossa vihjailikin, että tavallaan se käyttöliittymän
niin kuin se on siirtynyt ylemmälle tasolle, että sun ei tarvitse enää niitä nippelipyyttoneistakaan tietää mitään, koska se käyttöliittymä hoitaa sen niin kuin putken siitä alemmalla tasolla. Niin tämä on kiehtova, mutta sitten taas näyttää olevan jättifirmoillekin äärettömän vaikeaa, että Facebook muutti nimensä metaksi vähän sillä idealla, että me oltaisiin jossain virtuaali augmented realityssä tällä hetkellä, mutta eipä se niinku siltä ihan näytä, kun taas sitten se tylsä tekstipohjainen kielimalli näyttääkin olevan niinku, jolla tässä niinku vedetään. Mutta tämähän niin sillä tavalla niin tosi mielenkiintoinen kysymys, että miten me tullaan käyttämään, että minkälaisia että vaikka mainitsit tämän metaversumin, niin kyllähän meillä niin kuin Suomessa tällä hetkellä itse asiassa metaversumin suhteen niin kuin paljon tehdään, että ne olivat tuolla niin kuin megatrendeissäkin niin kuin mukana, ja että paljon tehdään niin kuin pohdintaa, että mitä se tulee vaikuttaa tähän työn tekemiseen. Ja esimerkiksi, että onko meidän trukkikuskit globaaleilta markkinoilta haettuja ammattilaisia, jotka niin kuin sen niin kuin virtuaalitodellisuuden kautta tekee Pielavedelle töitä niin kuin keikkatyöläisenä puoli tuntia silloin, kun sitä tarvitaan. Ja niin kuin tämä on niin kuin semmoista niin kuin muutosta, jota sitten tämä niin kuin saattaa kuulostaa siltä, että no niin, no nyt on niin kuin joku juonut liikaa Mark Zuckerbergin kahvia, mutta että tässä on kuitenkin niin kuin näitä elementtejä. Meidän saattaa olla kuitenkin tässä niin kuin 10 vuoden sisällä tilanne, jossa niin kuin tämä niin kuin työmarkkina esimerkiksi muuttuu ihan niin kuin dramaattisesti. Ja silloin ehkä lainsäädäntö ja verotus ja kaikki nämä muut pitää ihan ajatella ihan uudella tavalla. Joo, ei kyllä. Siis toi, mulla oli itse asiassa Topio Levättelijän tekoälyjohtaja, niin hän nimenomaan tuossa teollisesta internetissä hehkutti tätä niin kuin kaivosrobottia ja etäohjausta ja muuta. Että kyllä se niin kuin, kuulosti ihan niin kuin kurantilta visiolta. Mutta sitten itse ajattelin tätä Officen maailmaa, että sinnekin siis tulee siis nyt Copilotin tulo. Mehän ollaan Microsoft-uskovainen kansa, niin tätä Copilotti varmasti muuttaa tosi paljon. Ja nyt sinne jo tulee niin kuin vähän näkee, mihin se menee, että tavallaan tässä jos siellä on se niin kuin iki-ihana Teams-kokous, jossa on 10 ihmistä, niin siellä perataan semmoista, että sä voit tulla sinne 5 minuuttinen loppuun ja se tiivistää sen sun haluamalla kielelläsi, haluamassa muodossa, mitä siellä on lässytetty. Ja siellä pystyy antaa toimintaohjeita, että tavallaan tämmöinen niin kuin puuduttava sisäinen palaveri tulee muuttumaan. Tai se saattaa muuttua optionaaliseksi. Joo. Mutta ehkä tuossa niin kuin sitten taas, että se mistä mä niin kuin monesti puhun on se, että loppujen lopuksi niin kuin näissä teknologian murroksissa on kyse ihmisistä. Ja jos me ajatellaan, että jos mennään vaikka niin kuin 1200-luvulle höyrykoneisiin, niin mitään näin ei tapahtunut, kun se ensimmäinen höyrykone meni sinne, sillä korvattiin se kutomainen kuin kone, vaan että kun se koko systeemi muuttuu, että se koko niin kuin tehdas ja kaikki niin kuin toimenkuvat ja prosessit muutettiin, niin sieltähän se, niin kuin se teollinen vallankumous oikeasti lähtevät niin kuin käyntiin. Ja vähän sama juttu, että mä käytän omissa työtehtävissä ChatGPT:tä tai jotain muuta tämmöistä niin kuin tekoälykielimallia, niin eihän se muuta, se pikkasen tehostaa jotain, mitä mä teen, mutta eihän se muuta niin kuin sitä oikeasti vaikka meidän liiketoimintaa mihinkään. Ja silloin oikeasti se, että miten me saadaan ne ihmiset hyödyntämään sitä, niin tämä on niin kuin, me ollaan vaikka niin kuin internetin tulossa nähty se, että siinä kehti niin kuin 15-20 vuotta ennen kuin oikeasti mitään vaikka tuottavuuden näkökulmasta nähtiin. Ja joskus tuossa oli, tästä on nyt aikaa, mutta aikoinaan haastattelin Boston Consulting Groupin ihmisiä siitä, niin kuin heidän niin kuin tekoälyprojekteistaan. Ja ne sitten tässä käytti tämmöistä klassista, että no siitä on 10% ohjelmointia, 20% sen ratkaisun implementointia ja 70% sitä muutoshallintaa. Ja tätähän se sitten käytännössä kuitenkin on, että nyt meillä on, kyllä meidän se metaversumi on siellä valmiina, me voitaisiin nyt se trukkikuski laittaa sinne, mutta koska me saadaan ne ihmiset siihen mukaan, niin sitten tätä meidän pitää niin kuin tehdä, jotta se muutos oikeasti tapahtuu. Kyllä, tuore esimerkki on koronapandemian aikana, kuinka silloin vastautettiin digiloikka, vaikka välineet oli ollut olemassa jo pidempään, ja ehkä tämä on hyvin niin kuin tyypillistä, että me ajatellaan tulevaisuutta jotenkin tällainen teknologia silmällä sitten päässä, ja tuijotetaan sitä niin kuin teknologian kehityksen kautta, mutta unohdetaan ehkä miettiä laajemmin sitä, että mitkä muut asiat siinä ympärillä muuttuu ja miten ne vaikuttaa sitten toisiinsa ja myös, että tosiaan se teknologian kehityksen tärkein käyttövoima on kuitenkin se ihminen siellä organisaatiossa. Kun trendi on eri asia kuin skenaario, niin riskien hallinta on myös eri asia kuin tavallaan skenaario tai trendianalyysi, niin
sitten taas tietyllä, mutta se, että voisi ajatella, että riskienhallinta on negatiivisiin skenaarioihin niiden niin kuin pohtimista. Onko tavallaan toi riski käsitteenä mielenkiintoinen? No on ehdottomasti, ja tavallaan niin kuin kyllähän tällaiset vaikka megatrendit tai trendit myös auttaa meitä hahmottamaan niitä riskejä, joita meidän toimintaympäristössä on, mitkä saattaa myöskin poimistua, mihin meidän pitäisi varautua nimenomaan. Mutta ehkä tämmöinen, niin kuin, sitten jos ajattelee vielä laajemmin sitä niin kuin tulevaisuusajattelun tai ennakoinnin kautta, niin riskeihin varautumisen rinnalla on tosiaan tärkeää myöskin pohtia sitä, että no miten me ehkä voidaan myöskin proaktiivisesti ehkäistä niitä joitakin riskejä ja minkälaista tulevaisuutta me meidän toiminnalla luodaan, että hakea jotenkin tasapainoa siinä myöskin niin kuin, negatiivisen kautta menemisessä ja sitten taas niiden mahdollisuuksien hyödyntämisessä. Että. Mm. No onko sitten tavallaan, kun kuitenkin ihmisiä mallinnetaan osana jotain systeemiä nimeltä maailma, niin onko sitten ihmisissä jotain pysyvää vai pitäisikö sitäkin vähän kyseenalaistaa, että nyt on esimerkiksi mielenterveysongelmia ja tavallaan tätä lyhytjänteistä toimintaa ja sitten demografisen muutoksen myötä pienempiä polvia, jotka työskentelee ehkä eri tavalla, niin onko tavallaan jotain ihmisyyden muuttumisessa, onko se nyt pysyvää vai muuttuvaa? Kai se ihminenkin muuttuu kaiken aikaa tässä, ei kai se ihminen. Tai voiko ne jotenkin psykologisesti ajatella, että aina ihmiset tulee reagoimaan tietyillä peruspsykologisilla tavoilla systeemissä osana jotain laumaa? Niin, kyllä mä ajattelen, että ihminen on niinku nimenomaan tämmöinen oppiva eläin, ja joka oppii yhteisöissä ja tavallaan koko ajan se osaaminen niinku kerrostuu sen kaiken vanhan päälle, että me ei aina lähdetä esimerkiksi sieltä niinku välttämättä sieltä kivikaudesta tai jostakin liikkeelle, missä vaan pystytään hyödyntämään niitä edellisten sukupolvien oppeja. Tavallaan meidän ajattelukin ehkä kehittyy. Me nähdään asioita uudella tavalla, haastetaan ehkä niitä aiempia näkemyksiä, joka on tosi tärkeää myöskin sitten sen kannalta, että voidaan uudistua. Kuten nyt vaikka kestävyyskriisissä, nyt me nähdään ehkä, että me ei olla tehty kauhean viisaita valintoja viime vuosikymmeninä ja nyt ymmärretään, että niitä pitää lähteä korjaamaan ja muuttamaan niitä toimintatapoja. Mutta että kyllä se oppi sillä tavalla, niin kuin, ehkä ihminen niin kuin jatkuvasti oppii ja on tämmöinen sukupolvi sukupolvelta voi niin kuin kerrostaa sitä osaamista. Joo, ja nyt tavallaan se demografia, joka nyt ei ollut sillä teidän trendeissä, niin tavallaan, että kun meillä nyt ei ole sitä pyramidia pitkään, niin kuin se on vähintäänkin päärynä, ellei omena, niin tavallaan sehän muuttaa käyttäytymistä aika paljon ja yhteiskunnan rakenteita, että tavallaan palveluosuus kiihtyy vielä enemmän siitä, että pitää laittaa tätä enemmän käsipareja hoitamaan vanhenevaa väestöä ja tulee vähemmän nuoria sinne. Sen lisäksi tulee tämä mahdollinen maahanmuutto sitten muuttaa sitä yhteiskuntaa. Onko tuossa niinku rekrytointipuolella sitten tavallaan jotain kiinnostavia trendejä tai muuta? No kyllähän niin kun, ehkä tuossa, mitä aikaisemminkin puhuttiin tästä, että kun sitä osaajapulaa niin kun koetaan, ja nähdään niin kun, nyt jos me nyt mietitään, että pari vuotta sitten oli pulaa vaikka niin kun rakennusalan ihmisistä, ja tällä hetkellä kaikkea irtisanotaan, ja sitten on paljon semmoisia tiettyjä alueita, vaikka taloushallinnon ammattilaiset, joita kaivataan, mutta sitten niin kun samaan aikaan, sitten sielläkin tulee vaikka, no meillä on ihan tämmöinen omakohtainen kokemus siitä, että me ollaan esimerkiksi, niin kuin, mehän koulutetaan paljon niin kuin taloushallinnon ammattilaisia, ja sitten me ollaan myöskin niin kuin tarjottu näille niin kuin maahanmuuttajille, joilla on niin kuin jotain niin kuin taustaa aiheesta, on tarjottu tämmöisiä niin kuin mahdollisuuksia kouluttautua niin kuin tämän suomalaisen ympäristöön, mutta sitten, niin kuin, sitten vaikka täällä on Suomessa pula niistä taloushallinnon osaajista, niin sitten yrityksillä he pitää sitä hirveän niin kuin mielenkiintoisena ja hirveän niin kuin kannatettavana, mutta ei ehkä meille. Ja tämä on ehkä just sit se, että kyllä mä niin kuin peräänkuuluttaisin sitä, niin kuin, että haetaan niitä ratkaisuja myöskin niin kuin tota kautta. Että kyllä meillä niin kuin on mahdollisuuksia
niin kuin tehdä asioita. Mutta tämä on vähän niin kuin syklistä, että, tuota, että nyt tuota, toinen vaikka niin kuin koodarithan oli niin kuin 2-3 vuotta sitten, että oli hirveä koodaripula. Nyt taitaa olla taas, että tuota, nyt niitä irtisanotaan, kun tuota, konsulttitoimistot menee nurin ja muuta. Että tämä nyt sitten vaihtelee ja varmaan niin kuin ensi vuosi on taas niin kuin ihan erilainen ja sitten tuota, ehkä sitten toi niin kuin tämän generatiivisen tekoälyn kautta sitten nyt on vielä vähän niin kuin epäselvää, että mihin se oikeasti vaikuttaa ja minkälaiset asiat on oikeasti sellaisia. Ja tämä varmaan niin kuin tulee olemaan sitten tämän niin kuin seuraavan 5 vuoden sisällä niin kuin monenkinlaisia muutoksia, että nähdään, että minkälaiset työtehtävät sitten oikeasti jää pois. Onko ne niitä tota, tosi perusduuneja vai onko ne itse asiassa, niin kuin, taisi olla tota, olikohan se nyt sitten Etlalta vai mistä se oli tästä niin kuin vastikään, että ne on itse asiassa näitä korkeasti koulutettuja, joita se voisi koskea niin kuin sitten kaikkein eniten. Mutta mehän ei tiedetä. Nämä on kaikki niin kuin, ikään kuin skenaarioita, joihin meidän pitäisi niin kuin varustautua tässä niin kuin aika lähitulevaisuudessa. Mm. Kyllä, ja rekrytointi tavallaan juuri näin, että varaudutaan samaan aikaan. Se on ehkä mahdollisuus myöskin organisaatiolle uudistaa sitä osaamista ja niin kuin tämmöistä tulevaisuuskyvykkyyttä. Eli jos ollaan tavallaan ajan hermolla tai katsotaan organisaatiossa sinne tulevaisuuteen ja mietitään, mihin halutaan suuntautua ja muuta, niin ehkä sillä tavalla kannustaisin niin kuin rohkeastikin miettimään sitä, että minkälaisia uusia mahdollisuuksia se aina tuo, kun sitten rekrytoidaan uusia ihmisiä, jolla onkin ehkä jotain sellaista vähän yllättävämpääkin mukanaan tuotavaa. Tuo itse asiassa tosi hyvä pointti, koska tota, nyt jos me katsotaan niin kun vaikka rekrytointi-ilmoituksia, niin me ollaan niin pitkän aikaa, niin kun on Suomessakin puhuttu ja maailmanlaajuisesti, että tota, me haluttaisiin palkata niitä generalisteja, että osataan niin monenlaisia niin juttuja. Mutta jos me katsotaan niin tota, työnhaku-ilmoituksia, niin siellä on yleensä siellä on se 5 vuoden tota, kokemus ja soveltava korkeakoulututkinto, joka saattaa olla vaikka 20 vuoden takaa, niin sitten, että no mitä se sitten kertoo siitä sen ihmisen osaamisesta, mitä se 20 vuotta sitten on opiskellut, että sitten oikeasti, että pitäisi miettiä sitä tota, nykyistä sopivuutta siihen ja nykyistä osaamista ja sitten myöskin niin kuin katsoa, että me tarvitaan niin kuin hirveän erilaisia näkökulmia tässäkin asiassa, että kannattaisi ehkä palkata sitten niitä tota, ei pelkästään insinöörejä, vaan ehkä sitten niitä designereita ja sitten voisi niin kuin palkata vaikka sen maahanmuuttajan sinne ja että tulisi sitä uudenlaista näkökulmaa myöskin sitten sen koulutustaustan tai tota, palkataan niitä tota, vähän yli 50-vuotiaita ja yli 60-vuotiaitakin ja tota, että oikeasti niin kuin pidettäisiin niin kuin ne mieli avoimena siinä, että miten sitä voisi sitä tota, omaa vaikka niin kuin rekrytointihaastetta ratkaista ja mitä hyötyä siitä voisi olla, kun se tekisi vähän uudella tavalla. Joo, ja on tässä sitten taas tavallaan Suomen maahanmuuttotason lisäksi on vielä on paljon ylikansallisia organisaatioita. Esimerkiksi oma Translink Corporate Finance, meillä oli omalainen tämmöinen, mietittiin, että miten kansainväliset yrityskaupat tulee muuttuu. Ja sitten siinä oli ainakin mun osatiimi oli pähkinöissään tästä tota, weaponisaatiosta tai tavallaan niin kuin näiden eri blokkien välisistä, että tulee tavallaan tietynlaisia niin kuin, vaikka huipputeknologian vientirajoituksia, jotka tulee väistämättä muuttamaan niin kuin yrityskauppa-ajattelua, että ehkä niin kuin oman leirin sisällä, joka voi olla hyvinkin laaja tyyli, vaikka NATO-maat, niin tehdään tietynlaisia diilejä enemmän ja sitten ollaan vähän varovaisempia niin kuin tämmöisessä perinteisessä globalisaatiossa, niin onko toi tavallaan toi kansallinen, ylikansallinen kulma jossain mielenkiintoisessa kulmassa. No mä ehkä voisin sanoa siihen sen, että aikaisemmin mä toimin tosi paljon niin kuin, tota, noiden startuppien kanssa ja tota, rakentelin kaikennäköisiä kiihdyttämöitä ja tota, omiakin firmoja on tuossa niin matkan varrella ollut. Ja, tota, se on ehkä niin kuin, tämmöinen, niin kuin, jos, tämmöinen niin kuin kasvun teema, ja jos mietitään, että meillä on tämmöisiä niin kuin mahtavia onnistumisia, vaikka Supercell ja tämän tyyppisiä, jotka on oikeasti niin kuin lähtenyt vallottaa maailmaa. Mutta että tämmöinen kansallinen, ylikansallinen näkökulma, että monesti mä näen vaikka niin kuin PK-sektorissa sitä, että riittävän usein ei lähdetä niin kuin vallottamaan sitä maailmaa. Eli ollaan ihan tyytyväisiä, että ollaan täällä Suomessa niin kuin kukkulan kuningas. Ja sitten oikeasti meillä voisi olla paljon enemmän annettavaa, mutta sitten verrattuna vaikka sitten jonnekin Viroon,
missä tota, ne tilaa heti niin kuin lentoliput piilaukseen ja lähtee sieltä hakemaan niin kuin rahoitusta, kun sitten Suomessa, että me mennään niin kuin pitchaamaan tuonne Tampereelle ja ollaan niin kuin tyytyväisiä, että saadaan sitten 10 000 sieltä. Niin, meillä pitäisi olla oikeasti niin kuin enemmän sitä niin kuin maailmanvalloitusmentaliteettia, että kyllä me täällä Suomessa osataan, meillä on annettavaa ja me halutaan myöskin lähteä täältä ulos, että tämä markkina liian usein se riittää. Joo, ehdottomasti juuri näin, että tämmöisten megatrendien maailmassa meillä on myös tosi paljon yhteisiä haasteita, joihin nimenomaan pitäisi lähteä etsimään rajat ylittäviä ratkaisuja ja tehdä yhteistyötä hyvin laajasti, että sellaiset haasteet ja ongelmat, joita me täällä suomalaisessa yhteiskunnassa käsitellään, niin aika usein ne on haasteita myös muualla ja sillä, että pölytetään sitä omaa ajattelua ja toimintaa muiden kanssa, niin voidaan löytää uusia ratkaisuja ja myöskin niitä mahdollisuuksia suomalaisille yrityksille ja organisaatioille. Joo, ja tuossa siis nyt energiapuolella esimerkiksi on niin kuin mannerlaatat suunnilleen siirtynyt, että tavallaan yhtäkkiä niin kuin viedään kapasiteettia eri tuotantomuodosta pois ja siirrellään muualle ja vaihdetaan niin kuin kauppasuhteita, niin tai esimerkiksi tämä vihreä siirtymä niin tavallaan oli jälleen niin kuin muutama vuosi sitten kuulosti vähän niin kuin hyvin epäkonkreettiselta, mutta nyt sitten kun on koko energiatuotantomuoto muuttunut ja sitten sen päälle rakennetaan vaikka vetytaloutta tai kaksisuuntaista sähköverkkoa tai rajat ylittäviä yhteyksiä, niin onhan tämä niin kuin ilmiselvästi ylikansallinen niin kuin haaste ja mahdollisuus. Joo, ja sitten toinen muista, oliko se energiaviraston johtaja tuossa niin kuin aika tavalla vuosi sitten sanoi, että Suomi on kuitenkin matkalla tässä niin kuin lähivuosina siihen, että me ollaan omavarainen sähkösuhteen, me voidaan olla sähkön viejä. Ja jos mietitään sit sitä, että mitä niin kuin tällainen niin kuin sähkön tai niin kuin energian hyvä tarjonta tai jopa ylitarjonta, että mitä se niin kuin on yleensä tarkoittanut niin kuin historiallisesti niin kuin sivilisaatiolle, niin sehän on yleensä tarkoittanut sitä, että siellä on kasvua ja siellä on niin kuin mahdollisuuksia, että joo, meillä on tällä hetkellä aikamoisen niin kuin hankala tilanne ja meillä on paljon ongelmia ratkottavana, mutta sitten samaan aikaan meillä on tämmöisiä niin kuin isoja asioita, jotka oikeasti voi meille tuoda niin kuin sellaisen ihan uuden tilanteen myöskin sen, niin kuin sen kasvun näkökulmasta. Niin, ja sitten vaikka hieman lobbauskulmasta oli gas green toimari, mutta vihreä vety voi korvata sitten fossiilisen kaasun ja niin poispäin, että tavallaan syntyä täysin uusia malleja, että ne ei välttämättä edes ole niin kuin ympäristöltä pois. Kyllä, ja just tällaiset niin kuin erilaiset disruptiot, joita tapahtuu meidän toimintaympäristössä, vaikka just tämä Venäjän hyökkäyssota Ukraina, joka sai liikkeelle sitten tämän valtavan niin kuin energiasiirtymän, niin niihin pitäisi osata tarttua ja siksi myöskin ehkä ennakoinnin näkökulmasta on tärkeää, että me laajennetaan sitä meidän tulevaisuushorisonttia ja ajatellaan myöskin niitä tulevaisuuksia, jotka ei ole kaikkein ilmeisimpiä tai todennäköisempiä, vaan pysähdytään välillä pohtimaan myöskin sitä, että mikä voisi olla ehkä mahdotonta tai uskomatontakin siellä tulevaisuudessa ja bongaillaan näitä heikkoja signaaleja ja muuta. Eli aika usein me ollaan aika tyytyväisiä tavallaan sen nykyhetken kanssa ja ihmiset on vähän niin kuin ajattelee tulevaisuutta helposti nykyhetken jatkumona, mutta näinhän se ei ole ja olemme viime vuosina kokeneet erilaisia yllätyksiä ja niihin on syytä varautua jatkossakin. Niin, onko se sitten aina niin kuin tavallaan trendillä mennään ennen kuin kunnes sitten ei mennäkään ja tapahtuu jotain yllättävää siirtymistä, mutta kuinka hyvin sitä voi tavallaan sitä tulevaisuussuppiloa laajentaa sitten, onko siellä jotain niin kuin keinoja, miten kannattaa ajatella laajasti mahdollisuuksia? No kyllä, siihen on erilaisia tämmöisiä työvälineitä, vaikka just nämä heikot signaalit ja muita tällaisia, että useinhan ne on sitä, että me jotenkin ajatellaan laajemmin ja pidemmälle ja haastetaan ja tavallaan annetaan tilaa sellaiselle keskustelulle, että ehkä niin kuin, helposti semmoinen vaihtoehtoisista toisenlaisista tulevaisuuksista keskusteleminen erilaisissa yhteyksissä tuntuu vähän haihattelulta tai se jotenkin koetaan turhaksi, vie aikaa ja on hankalaa ja epämääräistä, mutta välillä se voi ollakin se, millä sitten voidaan tavallaan pohjustella omaa toimintaa suhteessa yllättäviinkin tapahtumiin. Ja kun niitä ollaan kerran ajateltu läpi, niin sitten onkin ehkä mielessä jotain valmiita toimintamalleja tai suuntia, joihin voidaan lähteä, jos jotain yllättävää tapahtuu. Niin, ja antaa sen tilaisuuden sille, että silloin se yllättävä, joku yllättävä tapahtuu, niin että
oikeasti huomaa edes sen. Jos me mietitään vaikka, että miten penisilliini syntyi, niin, niin sehän oli täysin vahinko. Ja se olisi voinut olla, että Alexander Fleming olisi todennut, että tämä meni pilalle, tämä mun Petri-malli, ja mä heitän tämän pois. Ja siinä olisi niin kuin yksi tämmöinen keksintö jäänyt niin kuin ainakin vähäksi aikaa sinne taustalle. Eli oikeasti ollaan niin kuin, ikään kuin silmät avoimina niille niin kuin sellaisille yllättävillekin asioille, ja mietitään, no mitäs tämä voisi tarkoittaa? Mitä me voitaisiin tästä tehdä? Miten me voidaan reagoida, eikä se ole niin kuin aina niin kuin maailmanloppu, vaan se oikeasti se voi olla se mahdollisuus. Kyllä, ja siihen tarvitaan semmoista oppivaa asennetta. Mm. Hyvä juttu. Me ollaan ollut vieraana Sanna Rekola Sitrasta ja Topi Järvinen Rastor-instituutiosta. Mä ehdotan, että me mennään tuonne sisäpiirin puolelle ja pohditaan kaikkien meidän organisaatioiden niin kuin tulevaisuuskuvia sisäpiirin puolella. Että nähdään siellä puolella. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.